tullaan tekemään jonkinnäköistä historiaa. Näin karkauspäivän kunniaksi. Yhtä aikamme suurinta legendaa. Jota kutsutaan myös nimellä Juvan lahjaa fitnessmaailmalle. Tämä miesten mies ei hikoile, edes hikoillessaan. Kuka hän on? Ja mitä tulee tapahtumaan? Kukapa muukaan kuin Olli Olatsa Purhonen. Ja Ollia tullaan tänään kosimaan. Mites Olli, enää muutama minuutti suureen hetkeen. Jako jännittää? No ei vielä. Onko tämä kenties alkua aikamme suurimmalle rakkaustarinalle? Saa nähdä. Tästä voi kehkeytyä vielä jotain. Joo. Mitenkäs nyt kun tämmönen naikkonen tulee ja todennäköisesti polvistuu tuohon sinun eteen, niin onko tää kui tuttua? No, tää on viikonloppuisin vaan sattu, että arkisin aika vähemmän kyllä. Ja ainoastaan Juvalla. Niin, sekin vielä. Kävelin nyt vaan sinne. Mites, onks Kosia nyt varmasti miettinyt asia ihan loppuun, että urheilijan vaimona on kuitenkin aika rankkaa olla aina? Todennäköisesti nyt, kun tässä ollaan nyt H-hetki lähestyy, niin tuntuu siltä, että en ole ehkä miettinyt ihan tarpeeksi loppuun asti, mutta se mennessään sen näkee. Let's dine by candlelight. Nyt valittu Mikkelin seudun komeimmaksi ja halutummaksi poikamieheksi. Mulla on nyt kunnia saada kosia sua. Miten se on? Mennäänkö naimisiin? Mennä.